Futures Skills on saksalaislähtöinen kansainvälinen Delphi-tutkimus, jossa on ajan tapaan lähdetty metsästämään niitä osaamisia ja taitoja, joita tulevaisuudessa lisääntyvästi tarvitaan. Tässä tutkimuksessa lähtökohtana on ollut jako kolmeen eri kategoriaan, osaamiskategoriaan, josta yksi määrittelee yksilöllisiä ominaisuuksia, toinen kohdentuneita ominaisuuksia tai osaamisia pikemminkin ja kolmas sitten vuorovaikutukseen, sosiaaliseen käyttäytymiseen liittyviä piirteitä. Kaikki tietysti merkityksellisiä. Tutkimuksesta on tehty raportti, joka on saatavilla verkosta. Kuvassa näkyvästä osoitteesta nextskills.org. Tutkimuksessa käytettiin Delphoi-tekniikkaa sen perinteisessä muodossa kahden kierroksen Delphoi-ratkaisuna, jossa tutkimuskysymys oli jo valmiiksi strukturoitu. Osaamiset oli määritelty ja asiantuntijapaneelistit ottivat niihin kantaa. Kahden muuttujan suhteen toinen oli niiden merkittävyys ja toisella kierroksella arvioitiin sitten sitä, kuinka missä aikataulussa ne todentuvat. Kartassa näkyvät panelistien kotimaat. Suomesta ei ollut ketään, että huomataan. Muutama panelisti tuli Euroopan ulkopuolelta. Panelistit voi jakaa karkeasti kahteen eri ryhmään, josta toinen koostuu korkeakoulujen asiantuntijoista ja toinen työelämän johtoasemassa olevista toimijoista. Käytännön työelämän edustajien painopiste on selvästi organisaation johtajissa. Näkyy tuossa ylhäällä alimmassa kohdassa ja vastaavasti sitten korkeasti edustajat ovat tutkijoita tai sitten organisaation johtajia. Pysähdyttäen hetkeksi tähän kuvaan, joka näyttää minkälainen tutkimusasetelma oli kahden kierroksen aikana. Osaamisten, tulevaisuusosaamisten lisäksi paneeli otti kantaa neljän skenaarioon ja muutamaan ajuntyyppiseen taustamuuttujaan. Niiden suhteen ensimmäisellä kierroksella arvioitiin niiden merkittävyyttä tai tärkeyttä samanmielisyyttä tulevaisuusväitteiden kanssa. Toisella kierroksella sitten keskityttiin siihen, miten millä aikajänteellä skenaariot toisaalta ja toisaalta osaamiset realisoituvat korkean koulutuksen kautta asiaa tarkasteltuna. Arvioitavia on korkea-asteen, siis yliopiston skenaarioita, oli neljä, joista ensimmäinen kuvaa mistä tulevaisuusosaamisiin painottunutta yliopistoa, toinen mistä moni-institutionaalista yliopistoa, kolmas hyvin yksilöllisesti mukautuvaa yliopistoa ja kolmas jatkuvan oppimisen korkeakoulua. Kuvan oikealla puolella esitetään tarkasteltavana olleet 16 osaamista taitoa. Onkin kohdallaan pistemäärä, joka on keskiarvotulos panelistien arvioiden mukaan. Maksimipistemäärä on 5, ja kaikki ovat kyllä huomattavan korkealle arvotettuja ominaisuuksia. Seuraavassa kuvassa termillä annetaan suomenkieliset muodot, joten jatketaan tarkastelua siinä. Näitä subjektiivisia taitoja, yksilötaitoja ovat siis tämmöiset henkilökohtaiset kyvyt toimia itsenäisesti. Kohdentuneita taitoja ovat sitten erilaista ajan teknologiaan ja toimintaympäristöön liittyvät kohdentuneet oppimiset. Taidot ja sitten kolmantena ryhmänä tulee mukaan sosiaaliset taidot,
kyky toimia, tehdä, operoida yhteisössä yhdessä muiden kanssa, niin kuulutti joskin tiimitaidot, mutta myöskin tulevaisuussuuntautuneisuus ja kyky suhteuttaa asioita, nähdä asiat perspektiivissä. Metodiksin videossa uudistavasta oppimisesta ja Delphoi-pedagogiikasta. Tässä tarkasteltavat tulevaisuusosaamiset ovat vahvasti mukana. Etenkin se koskee yhteisötaitoja ja kohdetaitoja. Sama näkökulma on väkevästi esillä myös viimeisissä opetussuunnitelmissa, joita on tehty perusopetukseen ja lukioon. Perusopetuksen opetussuunnitelmassa esitetään 7 erilaista osaamiskimppua. Lähestymistapa on hieman erilainen kuin saksalaistutkimuksessa, mutta ajattelun perusta on samantyyppinen. Tarvitaan aina eräät ylittävää tarkastelua. Ajatellaan, mikä on relevanttia oppimista, ajattelun tulevaisuutta. On helppo havaita, että tällaisella osaamis- ja kompetenssipohjaisella kuvaustavalla pyritään tietoisesti tai tiedostamatta korvaamaan vanhaa yleissivistyskäsitystä. Voi olla, että tässä suhteessa vielä aikojen virta muuttuu toiseen suuntaan. Tätä lähestymistapaa edustaa tämä Parisen, Panssarin ja Westerisen määritys. Tämä ei vielä ole uuden yleissivistyksen määritys, mutta kovaa kyllä pyrkimystä, mistä päin sitä pitää hakea. Huomio kiinnittyy tähän uuden oppimisen korostukseen ja tutkitun tiedon omaksumiseen. Metodiksi on tuottanut joukon videoita, joissa tutkitaan ja pohditaan tätä sivistyksen problematiikkaa ja haetaan myöskin käytännöllisiä pedagogisia työkaluja uudenlaisen oppimisen, kehittyvän oppimisen aikaansaamiseen.